Moikka! Tässä Veitsenheittokoulun ekstra-jaksossa perehdytään venäläisen Juri Fedidin kehittämään Scanf-heittotyyliin. Kyseessä on melkoisen haastava tekniikka, jota tällä videolla demonstroi Joonas Mäntykoski. Hän on yksi niitä harvoja suomalaisia, joka on ottanut tämän tyylin haltuun. Joonas on itse oppinut, ja tässä esitetyt väittämät perustuvat paljolti hänen ymmärryksensä tästä hienosta vaistonvaraisen veitsenheiton menetelmästä. Juri Fedin oli venäläinen taistelulentäjä, joka kehitti oman kamppailulajin. Sen pohjalta vuonna 1993 hän keksi myös varsin tehokkaan tavan heittää veitsiä ja muita teräviä esineitä. Ensin Fedin kutsui tyyliä aaltoliike veitsenheitoksi. Vuonna 2009 hän antoi suuntaukselle tekijänoikeussyistä uuden nimen lyhenteen Scanf, jonka suomentaminen on varsin haastavaa. Yksinkertaistaen voisi sanoa, että kun normaali heitto heitetään kädellä, niin Scanf-heitto tai Fedin-heitto, kumpaa nimitystä haluakaan käyttää, heitetään keholla. Fedin-heitossa käden rooli on vain seurata kehon liikettä ikään kuin passiivisena lihaksena. Keho ikään kuin vetää perässään kättä, joka toimii pelkkänä kuljettimena veitselle. Aktiivisen lihasvoiman sijaan heitossa on keskeistä lihasten passiivinen voima. Sitä muodostuu, kun lihakset jännittyvät venymällä. Passiivista tai elastista voimaa on esim. Venytetyssä kuminauhassa. Jotta passiivinen heittokäsi saataisiin toimimaan laukeavan kuminauhan tavoin, voidaan hyödyntää vastavoimaenergiaa. Sitä muodostetaan tekemällä kropalla aaltoliike, jossa liikutaan ensin poispäin maalista, minkä jälkeen suunta vaihdetaan räjähtävästi maalia kohti. Tarkoituksena on saada aikaan ketjureaktio, jossa voima kulkee nopeasti jaloista aina käteen asti. Aaltoliikkeen ansiosta heitolle saadaan normaalia heittoa lyhyempi ja nopeampi liikerata. Tällöin heitosta tulee myös paljon voimakkaampi. Ranteen tulee olla rento ja liikettä myötäilevä. Sillä ei aktiivisesti tule tehdä mitään. Veitsestä ei myöskään tietoisesti päästetä irti eikä otetta avata, vaan veitsen annetaan singahtaa kädestä matkaan aaltoliikkeen voimasta. Veitsi liukuu etusormella, mutta etusormella ei missään nimessä pidä aktiivisesti liuuttaa veistä. Etusormi toimii vain ohjurina veitselle. Kyynärpää pysyy alhaalla, melko lähellä vartaloa ja liikkuu eteen ennen kättä. Ranne ja etusormi venyvät taakse ja toimivat kuin jousi, joka ampuu veitsen matkaan. Heittäjän tulisi tuntea, miten jänteet ranteessa ja etusormessa venyvät. Heiton voi tehdä myös yläkautta tai mistä kulmasta tahansa, mutta sivukautta liike on helpointa tehdä oikein. Heittäessä on hyvä ajatella, että kehon takaa löytyy tilaa mielin määrin, mutta edestä ei niinkään, ja että veitsen tulisi lähteä matkaan ennen kuin se ylittää kehon. Jos veitsi singahtaa matkaan vasta kehon ylitettyään, se pääsee pyörimään liikaa ja se menettää liikaa energiaa. Tämän klassisen Scanf-harjoituksen tarkoituksena on opettaa kroppaa ampumaan veitsi matkaan oikealla hetkellä. Heitetään veitsen terästä kiinni pitäen. Veitsen on tarkoitus pyöriä puolikierrosta. Seistään mahdollisimman lähellä taulua käsi suorana. Näin pakotetaan laukaisu tapahtumaan ennen kuin käsi ohittaa kehon sivukulmasta katsottuna. Harjoitus myös pakottaa rakentamaan heiton erittäin pienen liikkeen varaan. Scanf-tekniikan oppiminen on haastavaa, koska osa lihaksista toimii aktiivisina ja taas osa passiivisina. Usein saattaa tuntua siltä, että tekniikka taistelee omaa järkeä ja fysiikan lakeja vastaan. Usein oppimisen esteinä onkin oma mieli, kun tietää mitä pitää tehdä, mutta mieli yrittää korjata heittoa väärällä tekniikalla. Mutta nyt ei muuta kuin testailee. Kun tämä haastava tyyli loksahtaa kohdalle, niin se on hyvin palkitsevaa. Näihin opettajiin saa yhteyden somessa. Mä laitan tämän videon kuvauskenttään vähän lisätietoa. Moi moi!